se on kyllä se, mikä tuo sen merkityksen työhön, että et voi oikeasti työskennellä yhteiskunnan hyväksi. Eli mä olen Pia Humalajoki ja mä työskentelen Stukissa tarkastajana ydinvoimalaitosten valvontaosastolla riskianalyysitoimistossa. Ydinalallahan turvallisuus on, voisi sanoa, että kaikki kaikessa. Et ala on kuitenkin sellainen, että jos tapahtuu joku onnettomuus, niin sillä on globaalit seuraukset ja sen takia niin kun se turvallisuus on ykkösjuttu. Mä oon ylpeä mun työssä siitä, että me tehdään töitä yhteiskunnan hyväksi. Ja se näkyy kaikkien stukkilaisten otteessa, että ollaan hyvin yhteistyöhaluisia ja ei omita toisten työhedelmiä, vaan annetaan kunnia sille, kenelle kuuluu ja tehdään paljon yhteistyötä. Niin kun kaikilla on yhteinen tavoite, se turvallisuus. No, mä ajattelen, että työ on kuitenkin iso osa henkilökohtaista elämää, niin musta on kiva, että saa työskennellä tärkeiden asioiden parissa ja sellaisten asioiden, joilla pystyy vaikuttamaan siihen, että Suomessa on turvallista elää.